Moi ja tervetuloa videolle ja tervetuloa tänne hienoon syksyiseen auringonlaskuun. Tuolla vähän näkyy vielä aurinkoa ja tää on tämmönen ihan lyhyt tämmönen alustus, tää ensimmäinen pätkä se minkä takia mä haluan puhua tähän lyhyen alustuksen, niin on se, että mähän on nyt viimeisimmät videot, niin mä oon tehnyt noista yhteiskunnallisista aiheista ja lisää on tulossa siihen, eli näistä kahdesta aiheesta, mistä mä oon tehnyt nyt viimeksi videoita ja live-lähetyksiä molempaa, niin siitä on nyt kehkeytynyt sitten semmonen juttu, että mulla on alkanut syntyä lisää semmosia niin tärkeitä asioita, mihinkä meidän on syytä kiinnittää huomioon tai tiedostaa paremmin, sanotaanko niin niitä on nyt tulossa sitten lisää ja kunhan saan tehtyä. Mutta mä teen nyt tähän väliin, mä julkaisen tähän väliin nyt tällaisen videon Egypti-aiheesta, eli ihan toisen tyyppisestä aiheesta ja me istuttiin alas mun hyvän ystävän, mutta myöskin ihan mielettömän hienon voisi sanoa, että Egypti-asiantuntija, vaikka hän ei halua niin kuin Egypti-asiantuntijana tituleerata itteensä, mutta mä voin sanoa sen kyllä, että sen verran hyvin tunnen Arin, eli Ari Strömmerin kanssa istuttiin Zoomiin ja puhuttiin Egypti-aiheesta ja samalla kerrotaan semmoisesta mielenkiintoisesta projektista, mikä liittyy tähän Egyptiin ja Egyptin matkaan, eli Ari ja Päivi Kaskimäki on järjestämässä matkaa sinne, niin he kertoo myös siitä sitten tuolla videolla. Ja me kerrotaan sitten tuossa videolla siitä, mitä on tapahtumassa täällä Egyptin voimapaikoilla, vanhoilla voimapaikoilla juuri tällä hetkellä ja sitten myöskin sitä historiaa, myöskin sitä tunnettua historiaa, sitten semmoista vähän tai aika paljonkin salatumpaa historiaa, mistä sitten ikään kuin virallisesti ei puhuta eikä kerrota, niin Ari tuo sitten niitä niin kuin asioita esille ja hän on erittäin pitkäaikaisesti ja intohimoisesti tutkinut tätä Egypti-aihetta, käynyt siellä useita kertoja, tuntee ympäri maailmaa näitä tutkijoita ja arkeologeja ja mystikoita ja heiltä sitten saanut myöskin henkilökohtaisen yhteyden kautta sitten tietoa ja niin edespäin, niin tämä on semmoinen video, että tämä on erityisesti teille, jotka olette kiinnostunut Egyptistä aiheena, ja jos sitten taas tämä aihe ei ole sua varten, se ei niinku yhtään kiinnosta tai resonoi, niin mä halusin tähän aluksi vaan sanoa sen, että nyt on tulossa välillä tällainen video, keskusteluvideo Egyptistä ja myöskin sitten mulla on ainakin itsellä ilo ja kunnia saada esitellä myös Ari sitten sulle ja mahdollisesti löydät sitten hänen kauttaan sellaista vähän uudenlaista tietoa Egyptistä. Ja tää on semmonen, voisi sanoa, että tämä on semmoinen oikeastaan helppo lähtö, vaikka ei olisi yhtään tähän aiheeseen perehtynyt, että me mennään sellaisesta hyvin helposti ymmärrettävästä jutusta pikkuhiljaa sitten syvemmälle tuossa meidän keskustelussa ja siitä tuli oikein mukava ja toivottavasti nautit, jos päätät katsoa niin tosta ei muuta kuin lähdetään tuohon meidän keskusteluun tällaisen lyhyen alustuksen jälkeen. Eli tervetuloa mukaan matkaan ja tähän Egypti-aiheiseen videoon. Jes, mä jään vielä vähän ajaksi tuijotteleen tonne auringon laskuun. No niin, morjesta vaan kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa lähetykseen. Meillä on täällä tällä kertaa tällainen Zoom-lähetys käynnissä ja vähän tällainen mun kanavalla poikkeuksellinen aihe tänään luvassa.
mutta erittäin mielenkiintoinen aihe ja ää, me ollaan sukeltamassa nyt sitten tässä lähetyksessä Egyptin mysteereihin, Egyptin tämmöisiin muinaisiin mysteereihin ja sivutaan myöskin sitä tällaista perinteistä historiaa, mitä Egyptistä yleisesti ottaen puhutaan. Ja mulla on vieraana tässä Zoomissa haastattelussa ja asiantuntijaroolissa erittäin tällainen intohimoinen Egypti-tutkija ja tällainen elämän seikkailija Ari Strömmer. Tervetuloa Ari lähetykseen. Kiitos. Joo. Ja Ari on paitsi innokas Egyptin tutkija, niin myös mun hyvä ystävä vuosien varrelta, eli ollaan tunnettu Arin kanssa aika pitkään. Sanoisin, että olisiko joku 25 vuotta, että ollaan tutustuttu tuolla urheilumaailmassa ja siellä sitten jollain tavalla siellä jo sitten on, ollaan löydetty semmoinen hyvä yhteys siellä aikanaan niin kuin kuntosaleilla ja muuta. Ja nyt sitten tällaisen pitkien lenkkien jälkeen istutaan tässä sitten vähän toisen tyyppisen teeman äärellä. Ja nyt sitten tietenkin tässä, kun ollaan menossa tähän aiheeseen ja meillä on vielä tai puhuttiin, että otetaan suht napakka aika, että ei tehdä hirveän pitkää lähetystä, niin mennään senkin takia aika pian niin aiheisiin. Mutta ihan kaikille ihmisille, jotka nyt katsotte lähetystä ja joita Egypti-aihe ylipäätään kiinnostaa, niin on myöskin hyvin mun mielestä aina kiinnostavaa kuulla se sun tarina ja tausta, että miten ihmeessä sä oot päätynyt Egyptin asioiden äärelle, mikä sut on saanut viemään sinne. Eli Arillahan on siis ihan valtavan pitkä historia Egypti-asioiden tutkijana, mutta sähän et ittees niin kuin tituleeraa millään tavalla tällaiseksi ihmiseksi, joka ikään kuin kertoo, miten asiat on. Että tässä on niin kuin ihan toisen tyyppisestä asiasta kysymys. Tässä lähetyksessä ensinnäkin on kysymys siitä, että me ollaan niin kuin yhdessä ihmettelemässä Egyptin mysteereitä ja näitä asioita, ja se sun tapa, millä tavalla sä oot mullekin kertonut asioista ja puhunut siitä, niin on tuntunut tosi hyvältä, ja sen takia niin kuin tuli semmoinen fiilis, että on hyvä myöskin kutsua sut lähetykseen, ja me ollaan yritetty itse asiassa saadakin tätä lähetystä jo pitkään toteutumaan, ja nyt sitten onneksi saatiin tämmöinen hyvä hetki. Nyt on sunnuntai-aamu, kun me tätä kuvaillaan, ja niin ei muuta kuin kerro vähän itsestäsi ja kuka on Ari Strömmer ja millä tavalla, miten sä oot päätynyt niin kuin tämän aiheen pariin, niin saat ihan vapaan sanan. No niin, kiitos. Joo, tämä on niin kuin kuvasitkin, kyllä tämä on niin kuin koko elämän mittainen matka mulle, että siihen sisältyy ihan lapsuudessa saakka tosi paljon siis luonnontieteitä ja kosmologiaa ja ufologiaa ja henkisyyden ihmittelyä, että oikeastaan ihan kaikkea, mitä tähän niin kuin fyysishenkiseen matkaan liittyy, niin kaikki on hämmästyttänyt aina ja sitten on ollut aina joku semmoinen ihme liekki, että mun täytyy saada tietää ja ymmärtää. Ja matkalle mahtuu, niin kuin sanottu, niin ihan laidasta laitaa kaikki luonnontieteet ja ufologiat ja paranormaalit ilmiöt ynnä muut. Ja elämän niin kuin vaiheiden varrella tässä, kun tätä matkaa on tehnyt ja oman matkan haasteiden ja muiden kautta, että kun törmäsin sitten näihin Egyptin teemoihin, niin siellä olikin sitten tosi paljon jotain semmoista, mikä rupesi resonoimaan hyvin voimakkaasti. Että, että ne muinaiset kulttuurit, niiden viisaudet, niiden opetukset, mutta sitten myöskin että teknologiset, arkeologiset niin kuin jäämistöt, mitä sieltä on, niin ne sai mut jotenkin niin kuin, tosi niin kuin ymmärrän, että mitä tämä kaikki niin kuin tarkoittaa. Kyllä se oli 10 vuotta aikaa, ehkä 15 vuotta aikaa, kun lähdin sukeltamaan sille polulle ja on edelleenkin siinä. Ja voisin sanoa, että ehkä satoja kirjoja lukenut aiheista ja tuhansia dokumentteja ja nyt sitten viimeisinä vuosina niin käynyt tuolla Jenkeissä asti kuuntelemassa seminaareja eri tutkijoiden niin kuin
ajatuksia asioista ja mua on kiinnostanut niin kuin tässä sekä se, niin kuin se valtahistoria, se, että miten ne on kirjoitettu, niin kuin se puoli, mutta sitten mulla on myöskin hyvin rajattomasti, mä haluan kaiken muunkin tiedot, mitä vaihtoehtoiset tutkijat on niin kuin nähnyt ja mitä henkiset ihmiset on kokenut niistä asioista. Et jotenkin se kokonaisuus on mulle niin kuin nyt tosi tärkeässä roolissa, että se nykyhistorian hyvin kapea kertomus siitä, niin osoittautuu, että se on niin kuin räjähtänyt se totuus niin kuin paljon laajemmalle, että mistä siinä on. Ja mä oon itse ihan ymmälläni siitä, että mitä tämä kaikki tarkoittaa, ja en todellakaan pysty niin kuin puhumaan ja avaamaan sitä kaikkea auki, mutta että jotain semmoisia tärppejä mä haluaisin sieltä ehkä nyt nostaa sitten, mihinkä ihmiset voisivat tarttua henkiseltä puolta tai historian puolta tai jostain, mutta että varmaan on asioita, mitkä resonoi eri ihmisille voimakkaasti eri tavoin. Joo, ja tämähän on mielenkiintoista aikaa muutenkin, että toi Egyptin mysteerit on tavallaan alkanut puhuttelemaan ihmisiä, ja silläkin on mun mielestä semmoinen linkki niin kuin tähän aikaan ja aikakauteen, mitä me eletään nytten, että ihmiskunnassa tapahtuu tosi paljon tällaista henkistä heräämistä, voisi sanoa sillain, että niin kuin, tällainen kaipaus syvempään tietoon, tietoisuuteen siitä, ketä me ollaan, kuka mä oon, mikä on elämän tarkoitus, niin ihmiset käy tällaista syvällistä dialogia itsensä kanssa. Ja tässä samassa yhteydessä niin monilla on herännyt kiinnostus myös näitä muinaisia kulttuureita kohtaan, vieläkin niin kuin vanhempia, ja jos puhutaan vaikka Atlantiksen ajasta ja muusta, ja millä tavalla sitten Egypti niin kuin liittyy siihen ja näin. Et ehkä me sivutaan sitäkin tässä mutta et kuitenkin on niin kuin tämmöinen maailmanlaajuinen niin kuin herääminen tapahtumassa ihan kaikkiin asioihin. Ei vain henkisyyteen, vaan myöskin, että miten tämä meidän valtarakenteet ja muut menee ja kaikkeen siihen. Niin sitten tämä on myös ollut monilla semmoinen, että nyt vasta viime vuosina on niin kuin herännyt enemmän se kiinnostus. Voi olla, että ei ole kiinnostanut yhtään koko aikaisemmassa elämässä, mutta nyt yhtäkkiä se niin kuin joku veto, ihmeellinen veto sinne on. Niin senkin takia niin kuin haluttiin, ja mä halusin tehdä tämän lähetyksen ja niin kuin puhua sun kanssa, koska nämä on eri lailla ajankohtaisia tietyllä tavalla nyt. Ja, Kyllä. ja niin kuin sanoin tuossa alussa, niin tämä lähetys on erityisesti siis teitä varten ja niitä varten, jotka on kiinnostunut Egyptin asioista. Että ei tämä välttämättä edes ole tämä lähetys sitten, että miksi käyttää aikaa, jos ei yhtään kiinnosta. Että tämä on sitten niitä varten, joita tämä aihealue kiinnostaa. Ja sitten jos se kiinnostaa, niin uskon, että tämä on kyllä erittäin hyvä tämmöinen tieto. Ei ehkä, mikähän se sana voisi olla, tämmöinen niin kuin, tämmöinen porttien avaaja tietyllä tavalla, joka niin kuin avaa sitä maailmaa sinne myöskin sen näkyvän taakse, sinne, niin kuin, sinne. Ja jos sä voisit vähän, sulla oli tuossa mielenkiintoinen kuva, mitä sä vähän näytit tuossa, niin jos sä voisit vähän sen kuvan kautta tavallaan kertoa sun pohjustusta vähän siitä, että ketä ihmisiä sä oot tavannut, mitä kautta, mistä se sun niin kuin pohja tulee ja semmoinen perusta, koska sähän oot tavannut henkilökohtaisesti ja tunnet henkilökohtaisesti maailmalta niin kuin johtavia Egyptin tutkijoita ja mysteereiden tutkijoita, niin kerro vähän siitä. Joo, mä voin sen jakaa tuosta. Joo, mä oikeastaan koostin tämän kuvakollaasin vaan lähinnä sitä varten, että kun tähän liittyy tosiaan tähän Egypti-teemaan, siihen liittyy teknologiaa ja siihen liittyy historiaa, tunnettua niin kuin akateemisen tieteen hyväksymää historiaa. Siihen liittyy myyttejä, kertomuksia, uskomuksia, henkisyyttä ynnä muuta, niin se, että ne kaikki osa-alueet on tosiaan sieltä kiinnostunut aina ja mitä on lähtenyt selvittämään. Ja tosiaan tuolla Jenkeissä, varsinkin semmoisessa Contact in the Desert-tapahtumassa, mikä on maailmanlaajuisesti hyvinkin tunnettu, niin siellä on päässyt tutustumaan ja kuulemaan sitten eri tutkijoiden niin kuin luentoja niin kuin näistä aiheista. Ja niissä käsitellään niin kuin hyvin laaja-alaisesti ihan sitä teknologiapuolta, että esimerkiksi pyramideista, että mitä niillä on tehty ja mikä ne todellinen tarkoitus on ollut.
mutta sitten myöskin sitä vahvaa niin kuin henkistä polkua siellä taustalla, että mikä se Faaraoiden ja Jumalten tavallaan tarina oli siinä sielun matkassa ja kehityksessä se, mikä tässä on niin kuin ollut mielenkiintoista matkalla, on ollut törmätä semmoiseen niin kuin akatemian ja vaihtoehtoisten tutkijoiden niin kuin väliseen kuiluun. Oikeastaan niin kuin yhä voimakkaammin niin kuin kärjistyvään niin kuin vastakkainasetteluun ja raivoon, mitä siihen liittyy. Et jotenkin tuntuu, että tuolta Egyptistä nousee nyt tosi voimakkaasti semmoista tietoa meistä, meidän historiasta, meidän menneisyydestä, mikä tuntuu olevan jonkun tosi ison niin kuin suojeluksen takana, että sitä ei saada niin kuin päästää julki. Et se on ollut semmoinen oikeastaan yksi mielenkiintoinen niin kuin kohta, mihinkä on törmännyt, että mistä johtuu se niin kuin salailu, että miksi me ei saada päästä meidän niin kuin alkujuurille, jossa on meidän historia, se, mistä me on tullut, ketä meidän esisät kenties on ollut, mutta sitten myöskin se, että mikä me ollaan ihmisenä, että kuka me ollaan. Ja se tässä ajassa varmaan just ehkä kärjistyy se, että me ollaan niin dualistisessa, jakautuneessa, kovassa, kylmässä maailmassa, ja ihmiset tunnistaa sen, että tämä ei ole ihmisen niin kuin elämän tarkoitus tämmöinen, ja ne hyvin helposti löytää kyllä tiensä tuonne meidän alkujuurille Egyptiin sitten, että mistä se ihmisyys ja se meidän merkitys ja tarkoitus tässä maailmassa on. Joo. Oliko Joo, sulla noista henkilöistä vielä, joita tuossa kuvassa oli, jos sä voit laittaa vaikka sen takas vielä, joo, niin sullahan on siellä, muakin kiinnostaa nimittäin itseäkin, että joo. ketä tuossa kuvissa on noita. No tässä on ehkä semmoisia tärkeitä, monet on saattanutkin seurata HBO-sarjaa Ancient Aliens, mikä on hyvin suosittu. Sillä on miljoonia katsojia ympäri maailmaa ja se on mennyt, muistaakseni onko se 15 kautta mennyt. Tuossa vasemmassa kuvassa on William Henry, joka on tutkijoita sieltä. Ja useita heistä, jotka siellä on esiintynyt, Andrew Collins ja Derek Olson ja muita, niin on heidän seminaareillaan luennolla päässyt käymään ja päässyt myöskin sit keskustelemaan siitä semmoisista teknospirituaalisista asioista. Mutta siinä tosiaan William Henry on tuossa vasemmalla. Ja Netflixissähän pyörii tälläkin hetkellä semmoinen sarja kuin Kadonneet sivilisaatiot, niin tuossa keskellä on Graham Hancock, joka on yksi ihan mun suurimpia idoleita kyllä, muistan, että kyllä kyydeleet valu, kun pääsin hänen ja Santhan tapaamaan livenä tuolla Jenkeissä ja vaihtamaan niin kuin kuulumisia. Graham Hancock kirjoitti aikanaan 1995 semmoisen kirjan kuin Fingerprints of the Gods, missä hän rupesi tuomaan näitä vaihtoehtoisia niin kuin todisteita ja muita, ja siitä lähti hän ollut kyllä valtava hyökkäyksen kohteena ja tehnyt ihan siis uskomattoman uran ja pioneerityön tuodakseen niin kuin julki niitä asioita, mitä ilmeisesti ei kauheasti saisi kertoa. Mutta suosittelen vahvasti mennä Netflixiin katsoa Graham Hancockin Kadonneet sivilisaatiot-sarja. Siellä on muistaakseni 2 kautta niitä menossa. Sitten tuossa oikealla puolella, niin siinä on itse asiassa, ollaan ystävytytty. Siinä on J.J. Hurtak ja Desiree Hurtak, tutkijat, arkeologit Jenkeistä. Ja siinä on mun tyttärenikin on siinä kuvassa mukana. Ja heidän kanssaan on tavannut useampaan kertaan ja joku erikoinen yhteys on heidän välilleen niin kuin muodostunut ja on antanut mulle tosi paljon tietoa ja ymmärrystä niin kuin tuosta Egyptistä. He on 40 vuotta toiminut arkeologina ja löytänyt muun muassa pyramidin alta Shaft of Osirisin aikanaan. On ihan merkittäviä löydöksiä tehnyt, mutta sen lisäksi he on ollut tutkijoina etänäkemiselle. He on hyvin, hyvin henkisiä ihmisiä ja JJ kirjoitti 70-luvun alussa myös semmoisen kirjan kuin Keys of Enoch, minkä hän sai ihan puhtaasti kanavointina. Siinä kanavoidussa kirjassa tuli paljon Egyptiin liittyviä niin kuin asioita esille, mitkä he on myöhemmin arkeologeina sitten löytynyt. Eli tosi voimakkaat persoonat, millä on akateeminen, kovan luokan niin kuin arkeologinen tausta, mutta sitten siellä on se henkinen puoli ja johdatus mukana. Ja heidän kanssaan vuosittain tosiaan nähty. Et siinä nyt oikeastaan tärkeimpiä, niitä on paljon paljon muitakin sitten vielä, mutta tässä nyt ehkä haluaisin nostaa tärkeämpiä. Siinä on Jason Quitt oikeassa reunassa, joka on yhdistänyt sitten Sumerian, Maijojen,
Egyptin kulttuureita, todella huikeita kirjoja kirjoittanut. Ja sitten on Johnny Enoch tuossa alhaalla. Löytyy aika paljon YouTubesta ja eri kanavista löytyy Johnny Enochin juttuja myöskin. On myös semmoisen esoteerisen tiedon ja myöskin teknologiapuolen niin kuin asiantuntija. Et siinä on nyt Joo, joitain ihmisiä, mitä on päässyt tapaamaan. joo, kiitos. Tämä oli hieno juttu. Ja tuossahan näyttää olevan toi Muhammed Ibrahiminkin kirja tuolla tai tuossa Joo, alakuvassa, jonka kanssa myöskin sitten teet yhteistyötä. joo, Joo. Okei, ei mitään, hei, kiitos. Tämä oli tärkeä juttu vähän avata justiin, koska sitten on samalla hyvä, jos joku on kiinnostunut, niin sitten saa vähän, että mihin tästä niin kuin lähtee sitten vaikka, mitä lähtee vaikka katsomaan lisää, jos niin kuin innostuu enemmän tutkimaan itse että asioita. Ja joo, voitaisiin lähteä liikkeelle, Ari, sellaisesta hommasta, että yleisesti ottaen kouluissa ja koulumaailmassahan sivutaan kyllä Egyptiä, että kyllähän ne aina niin kuin tunnistetaan, että tavallaan kaikki maailman ihmiset jollain tavalla tietää, että okei, Egyptissä on nämä pyramidit, ja nehän tavallaan on elokuvissa ja kaikissa niin kuin isossa roolissa ollut aina, että kyllähän se niin kuin on ihmisillä tiedossa. Mutta sitten se myöskin jää semmoiseksi vähän ehkä semmoiseksi kylmäksi tiedoksi tai semmoiseksi, että okei, no siellä on tuommoiset pyramidit, mutta niitä ei oikein ehkä ajatella koskaan, että mistä ne on syntynyt, miten ne on syntynyt, miksi ne on siellä, mitä kaikkea muuta siihen liittyy, onko sillä joku tarkoitus, miksi ne on juuri tietyllä alueella. Ja ylipäätään muutenkin tuo Egyptin alue, että se ei ole vaan se yksi alue, missä on nämä pyramidit ja sfinksi, vaan siellä on muutakin. Niin vähän niin kuin tällaisesta voisi lähteä, että miten tavallaan pinnallinen sitten lopulta se on se meidän tieto. Ja sitten sä puhuit mielenkiintoisia juttuja myös, että miten myöskin niin kuin väärää se historian tieto on ihan todisteiden valossa, että meille myöskin kerrotaan niin kuin satuja, tietyllä tavalla satuja, tai se on semmoinen vaan niin kuin oletus tai väittämä, jolla ei olekaan mitään pohjaa, jos sitä alkaa tutkia, että kuka on kyllä, vaikka Sfinksin rakentanut tai joo. olisi mielenkiintoista vähän kuulla tuosta tavallaan siitä arkeologian puolesta. Joo, toi on oikeastaan, no ehkä tässä on syytä hypätä suoraan siihen kruununjalokiveen, eli suureen pyramidiin. Ja niin kuin tuossa kuvasikin, niin näinhän meille koulussa opetetaan, että joo, on Egypti ja siellä on tämmöinen huikea pyramidi ja sitten sitä ehkä löyhästi kerrotaan, että sinne se on narulla kiskottu sitten ne kivikappaleet ja eikö se ole tosi hieno. Ja siihen se sitten jää. Se on maailman yksi seitsemästä ihmeestä ja kukaan ei tiedä siitä sitten sen enempää. Mutta nyt kun otit tämän niin kuin puheeksi, niin ehkä mä jaan tähän yhden kuvan nyt sitten, mistä mä voisin kertoa vähän jotain semmoista tartuntapintaa, että mistä sitä esimerkiksi suuressa pyramidissa puhutaan. Siinä on tosiaan Giizan alueelta kolme pyramidia taustalla, eli siinä on yleensä virheellisesti itse asiassa tuosta keskimmäisestä pyramidista kuvitellaan, että se on se suurin pyramidi, se on itse asiassa toiseksi suurin pyramidi, se on Khafre, ja koska se on keskimmäisenä ja vähän kummun päällä, niin se vaikuttaa niin kuin suurimmalta. Mutta nyt jos mennään tuohon suureen pyramidiin, mehän ei tiedetä, että kuka sen on rakentanut, ja mikään todistusaineisto ei niin kuin faktisesti todista sitä, että sen on rakentanut Khufu. Mutta jos katsotaan sitä, että mikä se pyramidi on, ja minkälaisia asioita siihen liittyy, niin se ehkä avaa vähän sitä ihmetystä siitä että onko semmoinen voitu aikanaan tehdä niillä työkaluilla, mitä on väitetty. Se on tosiaan 146 metriä korkea, ja sen sivujen pituus on 230 metriä per sivu. Ja siinä on noin 2,3 miljoonaa valtavaa lohkaretta, ja sen kokonaispaino on 6 miljoonaa tonnia. Et näistä tulee nyt ensimmäinen sellainen, mikä mua niin kuin sai niin kuin pohtimaan, että kuinka totta tämä mahtaa olla. Et kun tämä sanottiin, että Khufu on tämän rakentanut ja Khufun hallintokausi kesti 25 vuotta, niin se, että nämä 2,3 miljoonaa lohkaretta olisi siihen tuotu, niin ne olisi pitänyt kaivaa louhokselta, kuljettaa tuonne alueelle,
muokata jokainen lohkare oikean muotoiseksi. Jokainen lohkare on uniikki oman muotoisensa ja nostaa tuonne paikalleen oikeaan kohtaansa niin 25 vuotta 5 minuutin välein, yötä päivää, joka viikko, joka kuukausi. Eli se on aikamoinen niin kuin työ ollut aikanaan, että 5 minuutin välein on louhittu, kuljetettu, muokattu ja nostettu 100-150 metrin korkeuteen niin kuin kivi, ja se menee suoraan niin kuin oikealle paikalleen. Ja tuossa Kufun valtakauden aikana siihen ei ole laskettu sitäkään, että se on se alue tasoitettu ensin peruskalliosta. Se on valtavasti käytäviä, shafteja, kammioita siellä sisällä, että mitä sen suunnittelu on mahtanut kulua aikaa ja muuta. Mutta tämä on itsessään jo yksi semmoinen niin kuin, aikamoinen niin kuin suorite. Ja sitten jos tullaan niihin tarkkuuksiin, niin nämä pyramidin sivut tuolla maan kamaralla, niin ne on niin suoria, että se heitto 230 metrin matkalla on vain 2 senttiä. Eli se, että 100 metrin päästä katsotaan pikkusormen paksuutta, niin se heitto on niin kuin semmoinen. Eli nyt kun ne on lätkitty 5 minuutin välein siihen hirveällä kiireellä, niin aika suoraan on saatu niin kuin se pohja niin kuin tehtyä. Noin sivujen kulmien 90 asteen kulmat on 0,04 astetta, niin kuin se tarkkuus siinä niin kuin asteluvussa. Että tässä on niin kuin ihan käsittämättömiä niin kuin määreitä ja mittasuhteita, ja en nyt puhuta niistä sen enempää, mutta siihen myöskin on sidottu siihen geometriaan maapallon halkasia, ympärysmitta. Siellä on tosi paljon semmoisia niin kuin kosmologisia ja maallisia niin kuin määreitä, mitä on niin kuin sidottu näihin geometrisiin niin kuin arvoihin ja suhteisiin. Ja tämä on oikeastaan, mikä tässä mulla nyt ihan muutama päivä sitten niin kuin nousi, minkä mä kävin niin kuin itselleni läpi, että mikä on se perustelu, mihinkä nojataan, että kysymys on Kufun suuresta pyramidista. On väitetty, että se on hautakammio, että sinne on niin kuin faarao haudattu, jota sieltä ei koskaan löytynyt. Niin kuin ei ole yhdestä ainoastakaan pyramidista koskaan löydetty yhtä ainuttakaan muumiota. Mutta näin on väitetty, että kyseessä on niin kuin hautakammio. Ja pyramidissa ei ole yhtä ainuttakaan hieroglyfiä missään, yhdessäkään pyramidissa. Et jos mennään vaikka tuonne Kings väliin, Kuninkaiden laaksoon, mihinkä on kaikki suuret johtajat, hallitsijat, faaraut haudattu, niin siellä näkyy kyllä se, että ne oli niin merkittäviä ihmisiä, että niiden koko elämä kuvattiin sinne maalauksilla ja hieroglyfeillä, ja ne hakattiin sinne kiviin, että ikuisesti muistetaan tämän suuren faaraon elämä, sen saavutukset ja sen merkitys. Mutta maailman suurimmassa rakennelmassa pyramidissa, joka oli faarao Kufun hauta, niin ei ole ainuttakaan hieroglyfiä merkittynä. Niin se on itsestään myöskin aika semmoinen kummallisuus, että miksi tätä ei ole niin kuin tehty. No tosiasiassa sieltä tämmöinen arkeologitutkija, vapaa tutkija kuin Howard Weiss, niin 1837 arkeologisen uransa loppupuolella voimakkaasti velkaantuneena ja suuressa paineessa, työt oli päättymässä siellä, niin löytikin yhtäkkiä sieltä suuren pyramidin sisältä pienestä kammiosta maalauksen, jossa oli kartussiin kirjoitettu Kufun nimi. Ja se oli okramaalilla maalattu siihen. Ja tämä on se ainut todistus siitä, millä perustellaan, että kysymys on Kufun pyramidista. Ja nyt kun jos pohtii sitä, että kaikissa patsaissa, monumenteissa, missä faaraoiden niin kuin nimiä on kirjoitettu, ne on hakattu siihen kiveen sitä varten, että se pysyisi ikuisesti, mutta suuraan pyramidiin sitä ei oltu jaksettu tehdä, vaan se maalattiin sinne ihan vaan maalilla. Yksi ainut pikku piirustus. Ja tässä on se tavallaan se meidän todistusaineisto siinä. Ja hyvin lyhyesti nyt sitten Menkauren pyramidin tuossa, mikä näkyy edustalla, ja Kafren pyramidin siinä keskellä, niin niissä pätee sama homma. Niissä ei ole ainuttakaan hieroglyfiä, ei kirjoitusta, kenenkä ne on. Ei myöskään ympäröivissä temppeleissä, ei pyramiditeksteissä, ei papyruksissa, missään ei mainita yhdenkään faaraon rakentaneen näitä pyramideja, vaan ne on nojattu siihen, että ympärillä on jotain muita rakennuksia tai rakennelmia, ja sitten on vaan päätelty, että koska tässä on Menkauren rakentama tämmöinen pieni tötterö vieressä, niin tämän suurenkin olla sitten hänen. Mutta tässä tullaan nyt oikeastaan sit siihen, että kuinka löyhällä pohjalla sit loppujen lopuksi historian kirjoitus on pelkästään näiden pyramidien osalta, että kuinka ne on niin kuin rakentanut.
Joo. Joo, hyvin avaavaa ja kuvaavaa. Kiitos. Kiitos. Noi on mulle itsellä ainakin tärkeitä ja mielenkiintoisia aina noi myöskin noi arkkitehtuuriset hommat, noi mitat ja kaikki, että miten, miten se on tehty, mikä on sen aikakauden metodit ollut haluatko sä mennä tässä kohtaa siihen, että miten sä itse näet niin kuin tällä sun kokemuksella, että milloin pyramidit on oikeasti tehty, tai jatketaanko me niin kuin siihen, sä vähän siitä mainitsitkin, että on kuitenkin olemassa jonkunlaisia todisteita, mitkä viittaa sitten siihen, että siellä on aika paljon aikaisempi vaihe, milloin nämä rakennukset syntynyt, tai rakennelmat. Joo. Minkälainen käsitys mulle niistä on muodostunut, on se, että ne geometriset muodot, astekulmat ynnä muut, niin ne kuvastaa hyvin vahvasti sitä taivaan kannen celestiaalisia niin kuin arvoja ja mittoja. Niihin pyramideihin on sidottu niin kuin sitä kosmologiaa tosi vahvasti, mikä on taas sit suoraan linkissä niihin myytteihin ja kirjoituksiin, josta Jumalten ajassa puhutaan. Että se oli hyvin, hyvin vahvasti sidottu tähdistöön ja siihen kosmologiaan. Se, mikä tuossa kisan alueella niin kun näkyy sit peilattuna sinne taivaalle, on se, että pyramidit on tietynlaisessa muodossa ja tiettynä aikana vuodessa taivaalle nousee Orionin tähdistö ja Orionin tähtivyö 3 tähteä, niin on ihan täsmälleen samassa asennossa niiden pyramidien kanssa. Mutta ne on tietyt ajat tuhansien saatossa, kun siellä tapahtuu semmoinen suuri linjautuminen. Ja se on semmoinen hetki, jolloin Skisan alue kuvastaa suoraa taivaan kantta, eli sitä tähtikarttaa, mikä siellä yläpuolella on. Ja smaragditauluissa hermettisessä tarinassa kerrotaan semmoinen termi kuin as above, so below, eli kuten ylhäällä, siten alhaalla, millä viitataan siihen kosmologiseen ja tähdistölliseen niin kuin linjautumiseen maan kamaralla. Ja tuolla tavallaan ne Orionin tähtivyö on ollut edellisen kerran linjassa näiden pyramidien kanssa 10 500 vuotta sitten. Eli silloin on ollut semmoinen aika, jolloin ne tähdet on ollut suoraan siellä pyramidien yläpuolella. Mutta myöskin siinä on samaan aikaan Sfinksi on katsonut suoraan omaa tähdistöään, leijonan tähdistöä. Ja samaan aikaan suuren pyramidin ilmakäytävät, shaftit, mitkä siellä on, niin toinen on osoittanut Siriukseen ja toinen Alpha Draconikseen. Eli siellä on ihan valtava määrä semmoisia asioita, mitkä linjautuu tiettyyn ajankohtaan. Ja tämä vaan tuo sen tavallaan, tämä siirtää sen meidän tavallaan aikakäsityksen niin kuin huomattavasti paljon niin kuin taaksepäin. Joo. Mä voisin Joo, tuosta, niin, laita vaan. mä voisin tuosta näyttää, että tämä on oikeastaan aika kuvaava tässä tämä kuva, missä on kuvattu sitä Orionin tähtivyötä. Ja miksi se Orion on ollut tärkeä, niin Orionilla on niin kuin suora yhteys Osirikseen, joka on Egyptin jumalista yksi semmoinen pääjumala. Osiris oli uudelleen syntymän, tuon puoleisen elämän, hedelmällisyyden, kaiken semmoisen tavallaan jumala ja yksi pääjumalista. Ja Orionin tähtivyön nousu tuonne taivaalle kuvasti semmoista niin kuin uudelleen syntymää. Mutta tämä kuva vähän niin kuin hahmottaa sitä, että mitä se as above, so below siellä niin kuin tarkoitti. Joo, joo, toi oli hyvä toi kuva. Se avaa hyvin sitä aina. Monesti kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, että kuvat on hyviä. Joo, Ää, tuollahan on tuolla Egyptissä semmoinen tietynlainen semmoinen oikeastaan ihmisen omaan energiajärjestelmäänkin niin kuin sidottu tavallaan, tai ei sidottu, vaan sitä kuvaava
tämmöinen ikään kuin pyhiinvaellusmatka, jos sellaiseksi sitä voisi sanoa, joka on niin kuin tämmöinen myöskin tiettyjen, voisi sanoa niin kuin vihkimyspoluksi myöskin sitä, että siellä on niin kuin tietyt tämmöiset ihmisyyden osa-alueet ikään kuin käydään läpi tietyillä alueilla ja sitten sen matkan voi kulkea, niin kuin tänä päivänä voi kulkea sen matkan siellä. Ja se on niin kuin niin kuin siellä muinaisuudessa suunniteltu jo sillä tavalla, että se on ihmisen energiajärjestelmän aktivointi tai tämmöinen vihkimyspolku, niin haluatko sä kertoa siitä vähän lisää ja mihin kaikkialle se siellä Egyptissä vie niin kuin maantieteellisesti myöskin, että mistä se reitti kulkee ja mikä se reitti on, että sehän kertoo meidän niin kuin energiajärjestelmästä, sakrajärjestelmästä ja niihin liittyvistä suoranaisista teemoista niin kuin täysin niiden tiettyjen sakrojen teemoista ja niistä teemoista, mitä sitten siinä on niin kuin käyty läpi, että heitetään vähän siihen suuntaan matkaa. Joo, nyt mennään tosi isoon alueeseen ja katsotaan, mitä mä pystyn sitä koostamaan, mutta se lähtee vähän sieltä itse asiassa tuosta Kiisasta liikkeelle, että se mikä siinä linjauksessa on mukana, niin siinä on sitten se Niili, on siinä vieressä ja siihen samaan aikaan se Niili on ollut linjassa niin kuin Milky Wayn kanssa, eli meidän linnunradan kanssa. Ja tässä tullaan nyt sitten siihen tavallaan jumalten tavallaan oppiin, siihen uudelleen syntymään, valokehuksen muuttumiseen. Että siellä hieroglyfeissä kuvataan semmoisilla laivoilla jumalia, jotka matkustavat laivoilla linnun rataa pitkin tuon puoleiseen. Se oli niille se tärkein tehtävä täällä on linjautua tässä matkallaan, elää oikeanlainen elämä ja sillä tavalla, että viime kädessä siellä loppupäässä sä pystyt siirtymään sinne tuon puoleiseen elämään puhtaana ja muuttumaan tähdeksi taivaalle. Se, mitä niissä temppeleissä käydään läpi sieltä etelässä, kun lähdetään Filaen temppelistä ylöspäin, niin niissä on semmoiset tietyt tarinat ja opetukset, että niihin tultiin niin kuin oppimaan ja linjautumaan tiettyyn niin kuin henkisyyden teemaan ja löytämään se semmoinen niin kuin resonanssi itsensä kanssa. Että jokaisella temppeleillä siinä matkan varrella on jotain elämän aspekteja, mitä sun kuuluu niin kuin sisäistää, oppia, ymmärtää ja linjautua sitten siihen. Että esimerkiksi Filaen temppeli, Isisin temppeli on voimakas niin kuin tämmöinen juureva temppeli, juuri Chakran temppeli. Ja sitten kun tullaan Ombon temppeliin, mikä on keskeltä jaettu temppeli, siinä näkyy taas semmoinen dualistisuus, oikea ja väärä, hyvä, huono. Se on vaan voimakas sakraalisakran niin kuin temppelialue. Mutta niissä näkyy niin kuin tietyt teemat, mistä tullaan. Sitten ihan Denderaan, Hathorin temppeli, joka on niin selkeä sydänsakran niin kuin rakkauden temppeli. Että kyllä niistä niin kuin kirjoituksista ja näistä, mitä mä oon matkan varrella nyt lukenut ja oppinut ymmärtänyt, niin siinä on kysymys semmoista vihkimysmatkasta, missä opitaan ne asiat ja teemat ja linjaudutaan. Ja viime kädessä, kun tullaan sitten sinne Kiisan alueelle, niin kyllä kaikki viittaa siihen, että ne on ollut ylösnousemuskoneita, ylösnousemuslaitteita, jossa se maan energia ja se energia, miten siellä on tuotettu, niin sieltä on voitu sitten saada se viimeinen linjautuminen, mistä on tapahtunut sitten se ylösnousemus ja siirtyminen. Et jotenkin tämän tyyppistä niin kuin sieltä tulee tosi voimakkaasti. Ja niissä temppeleissä on paljon sitten semmoisia niin kuin teknologisia juttuja, mitkä on tukenut sitä linjautumista. Sinne on tuotu pyhää vettä esitemppelien kautta niihin temppeleihin ja se on kastauduttu niihin joo, mutta tämä on niin kuin, Mm. se on niin sanotusta vihkimysmatkasta voisi niin kuin puhua siinä matkassa, missä alhaalta ylöspäin noustaan sitten chakra sakralta ja teema teemalta ja lopulta sitten pyritään pääsemään sinne tuon puoleeseen oikeana ja puhtaana. Joo. No mulla on itsellä semmoinen intuitio tästä asiasta, niin kuin, että tämä on tietyllä tavalla vähän ollut uinuvassa tilassa, tietyllä tavalla nämä niin kuin viimeiset 100 vuodet, jos voisi sanoa tällä tavalla, että nythän me ollaan lähestymässä taas näiden niin kuin suurten syklien, tai ollaan tässä suurten syklien kynnyksellä,
Oikeastaan se on se ihan sama, katsotaanko me Vedan tai Maijojen niin kuin kulttuurissa sitä heidän niin kuin kalenterisysteemiään, niin kaikissa näyttää siltä, että ollaan niin siinä suuren syklin taitekohdassa nyt, eli meillä on niin kuin suuri sykli vaihtumassa, että myöskin sitten monet, jotka on käynyt Egyptissä aikaisemmin, vaikka parikymmentä vuotta sitten, ja on nyt käynyt uudestaan, niin sanoo siitä, että siellä on tapahtunut jotain, että se on vahvempi tällä hetkellä. Että ihan aivan kuin siellä olisi nämä voimalaitokset, olisi niin kuin niin kuin tavallaan orgaanisesti siellä on painettu niin kuin käynnistysnappia, että no niin, laitetaan voimalaitokset päälle, että se niin kuin, on niin erilainen tota, mihin me ollaan totuttu, että me ollaan niin kuin ihmisten rakentamia koneita totuttu käyttää ja niissä painetaan sitten niin kuin konkreettisesti sitä virtanappia, missä niin kuin joku menee päälle, niin sitten tällaiset muinaiset systeemit perustuukin siihen, että nämä niin kuin kosmoksen energiat ja tämmöiset tähtienergiat tekee sen aktivoinnin. Eli ne on niitä Kyllä. käynnistysnapin painajia. Ja nythän arvioidaan sitä, että nyt juuri niin kuin tapahtuu siellä, ja tämä on niin kuin sisäänheitto siihen, että nyt kun ihmiset menee sinne Egyptiin, niin heissä itsessään tapahtuu joku aktivointi, niin kuin heidän järjestelmässä tapahtuu aktivointi. Ja sähän oot kävellyt tämän ja käynyt nämä temppelimatkat. Oletko sä käynyt useammankin kerran, mutta haluatko sä vähän kertoa, että minkälaisia kokemuksia sulla on ja minkälainen se matka on, että siinähän on tämä Niiliä pitkin mennään sillä jokilaivalla ja ne käydään ja se on ilmeisesti noin 10 päivän matka, mikä siellä tehdään ja aika iso juttu tietysti niin kuin noin iso energeettinen juttu tehdä noin lyhyessä ajassa, että ei ole ehkä heikko hermo sille, vai Ei miten sä joo, sanoisit? joo, siis tosi mielenkiintoinen. Nyt varmasti kuuleekin, että kovat faktat ainoastaan kelpaa mulle. Tyyppinen lähtökohta on aina ollut oikeastaan. Mutta mä kävin silloin reilu vuosi takaperin, kun ensimmäisen kerran kävin siellä Egyptissä ja menin tämän niin sanotun vihkimysmatkan läpi, niin mun on pakko tunnustaa, että jotain tosi isosti muuttui mun sisällä. Et silloin me lähdettiin se vähän väärinpäin, että me mentiin ensiksi sinne suuren pyramidin juurelle, mutta kyllä se hetki, kun mä menin siihen alimpien kivien tasolle ja mä katsoin sitä monumenttia, niin mä tunsin sen energian, että nyt me ollaan jossain ihan muiden asioiden niin kuin äärellä. Se tieto siitä, että tämä ei ole ihmisten tekemä, niin se oli niin valtava ja semmoinen aika niin kuin, siis oli vaikea ottaa sitä energiaa vastaan, että se oli niin shokki tavallaan tulla siihen. Mutta sitten myöskin sieltä, kun lähdettiin tulemaan sieltä Abusin pelistä ja Philaen temppelistä, Omboon ja Karnakia, kaikki nämä temppelit, niin jotenkin siinä niin kuin linjautui ja herkistyi tuntemaan se, että mikä se on sen kyseisen temppelin ja alueen niin kuin sanoma. Että ne oli niin erilaisia ja tämmöisenä niin kuin hard facts-miehenä niin ei mitään mahdollisuuksia olla niin kuin estellä sitä, vaan se tuli niin kuin ylitteet. Jotenkin toi, mitä sä kuvasitkin siitä, että jotain siellä on aktivoitumassa, niin mulla on vahvasti sama tunne, että jotain siellä on aktivoitumassa. Ja tässä kun mä oon pohtinut näitä niin kuin korkeakulttuureiden niin kuin kehityslinjoja, teknologialinjoja, että tämä meidän nykyinen polttomoottori, mikropiiriteknologia, niin tämähän on hyvin tämmöinen kova niin kuin teknologia. Mutta se, mitä sitten taas Egyptin muinaisesta historiasta löytyy, niin siellä se teknologia oli värähtelyä, se oli ääntä, se oli tuoksuja, se oli valoja. Että se oli täysin toisen linjan niin kuin se energia ja se tuntuu tuolla sitten esimerkiksi näissä kammioissa, temppeleissä, niin ne on rakennettu siihen resonanssiin. Siellä on tietty taajuus, tietty hertsitaajuus, se resonoi sun kehon ja sun sielun ja sun mielen kanssa tietyllä tavalla ja ne on ihan aktiivisia. Ne on ihan aktiivisia edelleen. Että se on tosi voimakas matka ja Egyptiin kannattaa lähteä sillä että ei aseta sille mitään vaateita. Lähtee sinne täysin puhtaalta pöydältä ja antaa sen tuoda, niin kuin, ottaa tavallaan estot pois, riisuu tavallaan ne pois. Et siellä on hyvin helppo päästä niin kuin semmoiseen hiljentyneeseen tilaan, missä sä voit kuulostella sisintäsi ja antaa tavallaan sen viestin tulla.
kyllä ne niin kuin kertoo, jokainen temppeli ja alue kertoo just sen, mitä sä oot lähtenyt sinne sitten kuuntelemaan. Joo, voisi varmaan käyttää siitä semmoista termiä kuin orgaaninen teknologia, että Joo, se on niin kuin luonnon teknologiaa ja kyllä, tällaista. Ja sähän puhuitkin siitä, vähän käytit tuossa termiä ylösnousemuslaitos, mutta sitten siellä on ilmeisesti myös tämmöisiä niin kuin voimalaitoksia tavallaan noiden pyramidien sisällä, että siellä on semmoista aika hämmästyttävää teknologiaa, on. jo, jo, On. Ja jo, joo. ne on jotenkin, ne kulkee tosi niin kuin sillain käsi kädessä. Et mä oon käyttänyt semmoista termiä kuin teknospirituaalinen niin kuin laite Mm, tai laitos. Et se energia on niin kuin siinä se, tavallaan se tuo sen voiman sille laitokselle, että sitä energiaa on siellä tuotettu. Sellaiset tutkijat, kuten esimerkiksi Christopher Dunn, joka on insinööri, on lukenut useammankin sen kirjan, Tesla Connection ja Giza Power Plant, on hyvät kirjat tutustua, mutta hän on insinöörinä käynyt läpi niitä suuren pyramidin käytäviä ja rakennelmia, mitä siellä on. Ja sieltä on löydetty kemiallisia yhdisteitä niistä kammioista, valtavaa painetta, valtavaa kuumuutta, suolavesi ja muita. Eli se on ollut tosiasiallisesti jonkinlainen teknologinen laitos, missä on vedet kulkenut eri suuntiin, siellä on muodostunut painetta, siellä on muodostettu vetyä, tehty energiaa ynnä muuta. Mutta se ei ole ollut niin kuin pelkästään se päätarkoitus, että kunhan tehdään sähköä ja lamput syttyy, vaan se on ollut sen energiantuotannon lisäksi suoraan linkissä myöskin siihen, että se on saatu aktivoitua se laitos. Jos mietitään suuren pyramidin King's Chamberia ja sen hertsitaajuutta, mikä on se resonanssi, niin se on ihmisen kehon perusresonanssi, mikä siellä on siellä tilassa. Mä oon ollut meditoimassa siellä pienen ryhmän kanssa, niin se on käsittämätön se tavallaan se harmonia, mikä siinä tilassa on. Mutta nämä mm, on tämmöistä teknospirituaalista ja ne on hyvin monessa paikassa sitten näkyy se, että siellä on tehty energiaa, sitä on varastoitu, sitä on siirretty niiliä pitkin eri temppeleihin, sitä on viety altaisiin, niihin altaisiin on kastettu ja kastauduttu. Et se on valtava semmoinen niin kuin harmoninen kokonaisuus, teknologiaa ja henkisyyttä, mutta se teknologia on semmoista niin kuin kosmista teknologiaa jollain tavalla. Et se on hyvin semmoista niin kuin, niin, en mä osaa muuten sanoa muuta kuin, että kosmista teknologiaa ehkä. kyllä, joo, se on hyvin sanottu. Öö, ja onhan tätä tietyllä tavalla, tätä tietoisuutta, niin joka puolella, joka mantereelta löytyy, siis maapallon joka mantereelta löytyy niin kuin tällaisia paikkoja, missä tietyllä tavalla on tällainen niin kuin vanha niin kuin viisaus tähän tämmöiseen niin kuin kosmoksen geometriaan ja tiettyihin niin kuin, tietyllä tavalla, miten on erilaisia kivirakennelmia, erilaisia temppeleitä ja vaikka Etelä-Amerikka ja siellä se on oikeastaan täynnä se vuoristo. Andeilla on siellä niin kuin erilaisia niin kuin korkeakulttuureita ollut ja niin edespäin ja miten ne niin kuin Mm, kaikki tietyllä tavalla on sitä samaa. Se on kyllä, tietyllä tavalla sitä samaa ja se on, voisi sanoa, että semmoinen niin kuin oikea viisausperinne, mikä on niin kuin tämmöinen ihmiskunnan, jollain tavalla se koko ihmiskunnan mysteeri ehkä niin kuin menee sitten sinne. Ja se ei ole ihan meille, se on niin kuin tavallaan vähän niin kuin sitä avataan tällain pikkusen sitä kirjaa tällä hetkellä ja ihmiset on sillain niin kuin, tietenkin se on vaikuttavaa ja monesti vetää puoleensa, että haluaa niin kuin tutustua siihen lisää. Mutta kyllä. että Egypti tietysti ei ole niin kuin ainoa paikka, että, että Ei, ja että tämä ei olisi niin kuin liian helppoa niin tämä Egypti on vain yksi osa-alue, just mitä on tutkinut, mutta se, että siinä rinnalla on koko ajan tutkinut myöskin Sumeriaa ja tosiaan sitä Etelä-Amerikkaa ja Aasian alueita ja se, että miten voimakkaasti Egyptissä tietyt asiat näkyy, niin kaikki muut vanhat korkeakulttuurit rinnalla puhuu samoista asioista, samoista teemoista, samoista celestiaalisista tapahtumista. Et sitten kun se tietomäärä kun leviää tällä, niin sä näet, että tämä toistuukin koko maailman niin kuin mm, muinaisessa kulttuureissa, että se ei ole vain yhden alueen, yhden kulttuurin asia, vaan se on globaali mm, muisti. jep.
Niin, globaali muisti. Joo. Ja vahvastihan sitä on haluttu niin kuin tuhota, vahvasti haluttu salata, niin kuin säkin puhuit, ja ei haluta jostain syystä ihmisille niin kuin tuoda sitä tietoa, että siellä on todennäköisesti aika paljon, aika paljon niin kuin voimaantumiseen, terveyteen, niin kuin todelliseen terveyteen niin kuin liittyviä salaisuuksia ja asioita, että millä tavalla niin kuin ihmisen tämä keho, mieli, sielusysteemi toimii. On, siellä on tosi paljon on just siihen sanotaan, että siis kehon parantumiseen, kehon eheytymiseen, siihen tavallaan DNAn korjaamiseen, että siihen liittyy juurikin nämä äänet, valot, yrtit, tuoksut, että ne on semmoisia, mitä niissä temppeleissä käytiin, että siellä käytiin tosiaan eheytymässä, että se ihan siis on korjannut tavallaan meidän sitä DNAta ja uusiutumista ja se mielikeho tavallaan harmonia on saatu niin kuin korjattua. Mm, Et tänä päivänä me ollaan hyvin rikkinäisiä ihmisiä niin kuin ravitsemuksellisesti ja elintavallisesti ja stressitasollisesti, niin kyllä meidän tarvitsisi kaikkien päästä kyllä kylpeen Egyptiin. joo, ja se on mielenkiintoinen tämä niin kuin nimenomaan tämä niin kuin teknologia, mikä meillä nyt on, niin sanottu kova teknologia, mistä säkin puhuit, ja millä tavalla se värähtely, mitä siinä on, niin se ainoastaan haittaa ja heikentää ja jopa tuhoaa meidän niin kuin kehoa solutasolla, ja se on niin kuin erittäin haitallista, se semmoinen sähköinen saaste, missä me Kyllä, kylvetään nyt, että se orgaaninen teknologia on päinvastainen, että sitähän on kyllä maailmalla jo monet niin kuin tuonutkin sitä, että millä tavalla tietyllä tavalla samalla lailla niin kuin näillä energia-aalloilla ja äänillä ja muilla pystytään niin kuin parantamaan ja tuomaan niin kuin tasapainoa, että just vastakkainenhan on juttu meillä on niin kuin menossa tällä hetkellä, että tietyllä tavalla se teknologia, mitä me käytetään, niin heikentää terveyttä, että joo, ja nyt kun mainitsit ton, niin oikeastaan se nousi siinä, että tämä nykyteknologia, tämä jollain tavalla tekee meistä enemmän semmoisen niin kuin eläimen kaltaisen, kun taas sitten se myytit ja se muinainen muisti on se, että meissä on joku tietty jumalallisuus, tietty pyhyys, ja se tavallaan, meillä on ollut semmoisia kykyjä ja taitoja ja ominaisuuksia, jotka on tällä hetkellä nukkuvia. Niin tämä nykyinen kova teknologia ja elämäntyyli vie meitä kauemmaksi niistä kyvyistä ja taidoista ja voimasta, mikä niin kuin ihmisillä on ikään kuin jumalten esikuvina tai jälkeläisinä niin kuin ollut olemassa. Että ehkä tässä on vähän semmoista niin kuin irtautumista, että me ei linjauduttaisi siihen, joka me ollaan niin kuin alun pitäen ollut. juu. Joo, ja mä heittäisin tähän koska tämä on niinku semmoinen enemmän, mikä mulla itsellä on resonoinut pitkään, niinku se alkuperäisten kansojen tapa elää Mm, täällä niinku luonnon kanssa ja eläinten kanssa, että heillähän tietyllä tavalla he näkee niinku kaikki, että kaikissa on se jumalkoodi ja se, että eläimissä on myös se henkinen aspekti ja tietty jumalallisuus, niin kuin vaikka kyllä, meidän ihan suomalaisessa mytologiassa, miten me ollaan aikaisemmin nähty niin kuin, joutsenet tai karhu tai mitä tahansa eläimiä, että mitä sen takana on, tai kasvit ja kasvien henget, eläinten taustalla oleva, ja oltu yhteydessä siihen, että se tavallaan on koko se orgaaninen maailma on se tietyllä tavalla, sen takana on se jumalallinen ja hengen todellisuus, ja se on se niin kuin elämän ihme, ja että ihmisellä on ollut kyky ikään kuin liikkua monien maailmojen välillä, kyllä, ja silloin se elämä on paljon, niin kuin se on niin paljon moniulotteisempaa ja rikkaampaa, että nythän se on hyvin supistunut, köyhä tietoisuuden tila, hyvin niin kuin, itse asiassa todella supistunut tietoisuuden tila, missä me nähdään niin kuin eläimetkin on suunnilleen sellaisia, että no silloin se karvapeite ja sitten sen mm, alla on tällaiset ja tällaiset raajat ja se niin kuin leikataan jollain veitsellä ja siinä on se, mitä me niin kuin tavallaan ajatellaan, että se jokin on, se jokin elävä olento ja sitä ei nähdä ollenkaan sinne taakse, minkälainen todellisuus siellä on, mutta muinaiset ihmiset on nähnyt kaikkialla
ei vain Egyptissä, vaan kaikkialla. Ja Kyllä, tämä on semmoinen asia myöskin, että nyt on semmoinen niin kuin aktivoinnin aika, ja voi olla, että se on suunniteltukin niin, että osa ihmisistä, osalla ihmisistä resonoi joku tietty paikka, mihin he menee kokemaan sellaista niin kuin vihkimyspolkua, ja osalla joku toinen, ja osalla se tapahtuu takapihalla, ne ei koskaan poistu sieltä mihinkään, ja niin edespäin. Mutta että nyt kyllä. tässä ajassa niin kuin tapahtuu jotain tällaista, mä haluaisin heittää tässä niin kuin sellaista vinkkiä kuulijalle, joka nyt on siellä, että te olette tekemässä Kaskimäen Päivin kanssa, eli Päivihän on aika tunnettu, monet varmasti tietää Päivin, mutta jotka ei tiedä, niin Päivihän on Maija-astrologi, eli hän on hyvin perehtynyt tähän Maija-kulttuuriin ja on tehnyt Egyptiin myös matkoja ja tämmöiseen muinaisiin kulttuureihin perehtynyt, niin sä oot Päivin kanssa tekemässä matkaa Egyptiin joulukuussa, tai itse asiassa marras-joulukuun taitteessa on lähtö, ja sitten joulukuun puolelle menee sitten se matka, siellä ensinnäkin, niin siellä on mahdollisuus vielä päästä siihen matkalle, oliko siellä pari paikkaa jäljellä siellä Joo, matkalla, ja ihan fyysisellä matkalla, mutta sitten itse asiassa tämä tuli multa tämä heitto, että pystytäisikö me tekemään semmoinen niin kuin virtuaalimatka siihen rinnalle, ja mä oon siinä mukana myöskin sillä tavalla, että mä oon auttamassa sitten toteutuksessa, että miten se virtuaalimatka toteutuu. Eli jos joku teistä, jotka katsotte tätä, niin teitä kiinnostaa lähteä mukaan virtuaalimatkalle kokemaan sitä niin kuin kotisohvalta käsin, sitä energiaa, mikä siellä Egyptissä on, niin se matka tehdään tietyllä tavalla kokonaan sieltä, että sieltä tulee niin kuin Egyptistä tulee live-lähetyksiä, ja sieltä tulee päivitystä, miltä ne paikat tuntuu, minkälaisia kokemuksia ihmisillä sieltä on. Sieltä tulee minihaastatteluita ja sitten sun ja Päivin niin kuin live-lähetyksiä ja joitakin meditaatioita. Ja mä oon sitten tavallaan siinä niin kuin virtuaalimatkan isäntänä siellä. Ja mikä sitten mut sai niin kuin lähteä mukaan on se, että mä haluan auttaa ihmisiä löytämään sitä omaa polkua, ja joillekin mä oon huomannut, että osalla ihmisistä on sitten tämmöiset tietyt voimapaikat, niin heillä on selvästi kutsu sinne, ja jotain, niin kuin säkin sanoit, että jotain tapahtuu siellä systeemissä, mitä muualla ei tapahtuisi. Niin kuin jotain hyvää asettumista tapahtuu, niin sitten se myöskin on mahdollista tietyllä tavalla sitten vähän vaivattomammin, ja se, että jos ei ole vaikka rahatilanne sellainen, että pystyy lähteen sinne, niin sitten tuo virtuaalimatka kuitenkin mahdollistaa sen, että pystyy lähteen sinne niin kuin mukaan. Ja määhän on tosi arka niin kuin tekeen tällaista juttua, että mä nyt markkinoin ja mainostan niin kuin nyt, että nyt kaikki sitten virtuaalimatkalle mukaan, ja se ei ole tässä yhtään se pointti. Eli mä toivon, että kaikki ihmiset aina kuuntelee sitä, että onko tämä mua varten, ja se kutsu kyllä tulee, että sehän oikeasti tulee sieltä jostakin syvemmältä tasolta, että jos sun kuuluu lähteä, niin kuuntele sitä. Ja jos ei kuulu, niin älä vaan lähde. Että se on niin kuin se juttu, että se on auki. Mä itse asiassa näytän tästä, mä teen tämän ruudun jaon, niin tämä varmaan näkyy sinne. näkyy. Niin, tällainen virtuaalimatka Egyptin tähtiporteille 20.11.–15.12. on toi niin kuin virtuaalimatka. Ja tuossa näkyy sitten se hinta, 144 euroa on. Eli siihen joutuu vähän investoimaan, koska se on sitten tietysti jonkun verran työtä vaatii, että se toteutetaan myöskin, että sieltä tehdään tosiaan niitä live-lähetyksiä ja videoita ja tallenteita, ja ne ladataan sitten sinne niin kuin verkkoalustalle. Eli kun sä ostat ton, niin sä pääset sinne verkkoalustalle mukaan. Ja mä laitan tämän videon alle tuohon tekstikenttään, tuohon YouTuben tekstikenttään, niin linkin, ja se heittää sut tänne. Ja tämä on nyt Päivi Kaskimäen verkkosivujen tämmöinen verkkokauppa. Eli tämä on Päivin verkkokaupassa,
ja täällä on sitten kuvaus, että mitä kaikkea se sisältää. Että täällä on sitten virtuaalimatkan ohjelma, live-tapaaminen ja sitten, että missä paikoissa te käytte täällä ja mitä ne niin kuin sisältää, niin se on nyt sitten laitettu tekstinä, että tätä voi käydä ihan rauhassa lueskelemassa ja ei ole mitään ostopäätöstä tarvitse tehdä vielä, että voi käydä tuosta linkistä katsomassa, tutustumassa tähän ja sitten jos se tuntuu hyvältä, niin ei muuta kuin lähet mukaan ja siellä 1.11. itse asiassa aukeaa sinne ensimmäiset materiaalit, mitkä me Ari sun kanssa tehdään sitten sinne tämmöiset Egyptin historiaa ja muihin liittyviä niin kuin tämmöisiä pohjustuksia. Joo. Ja tollanen on se niin kuin virtuaalimatka sitten, mihin oot lämpimästi tervetullut mukaan ja tosiaan miksi mulla itsellä, miksi mä itse vähän on arka suoraan sanottuna mainostamaan mitään tällaisia juttuja, niin moni ihminen ajattelee, että no me tehdään tätä vaan sen takia, että me saataisiin rahaa, että me saataisiin niin kuin ihmisille myytyä verkkokurssi. Mutta mulle ei ole mitään, se ei ole niin kuin se motivaatio tässä ollenkaan, vaan se, että mä koin hyväksi lähteä niin kuin sen takia mukaan, kun mä oon tehnyt verkkokursseja paljon ja mulla on ikään kuin se tekniikka ja taito sillä hyppysissä, että mä pystyn luomaan semmoisen hyvän asiakkaalle mukavan kokemuksen siitä virtuaalimatkasta, että se on mahdollista oikeasti virtuaalisestikin tehdä hyvä matka ja hyvä kokemus. Ja sitten, jos se auttaa ihmisiä, niin sehän tulee sitten siinä mukana, koska mua kiinnostaa tässä ajassa se, että me ollaan tekemässä isoa muutosmatkaa ihmiskuntana, ja kaikki sellainen, mikä on hyväksi sille, niin mä niin kuin semmoisiin asioihin, missä mä koen, että mä pystyn auttamaan, niin mä lähden mukaan. Ja sitten kun mä tunnen sut, mä tunnen Päivin, niin mun oli helppo lähteä niin kuin mukaan teidän kanssa koska mä luotan teihin, teidän niin kuin juttuun ja siihen mitä te niin kuin sydämessänne ja ihmisinä edustatte, niin oli helppo lähteä tähän mukaan. Ja sitten sun sellainen asiantuntijuus, maanläheisyys, niin mä tiedän, että sä pystyt tarjoamaan ihmisille semmoista niin kuin maanläheistä tietoa sieltä, mikä kuitenkin ottaa huomioon tämän koska tiedän, minkälaisia prosesseja sä oot itse niin kuin ihmisenä käynyt. Ja sitten, että millä tavalla sulle toi Egypti on sitten taas ollut semmoinen tietynlainen aktivoija, ja Päiville myöskin. Niin sitten Kyllä. kenties me tämän videon kautta löydetään sitten ihminen, jolla kanssa resonoi, että hei, toi Egypti resonoi, että tämä on niin kuin hyvä juttu lähteä mukaan. Ja tota, niin haluatko sä sanoa tässä kohtaa jotain tuosta niin Joo, kuin virtuaalimatkasta ihan omasta puolestasi? joo. Kiitos Samuli sulle, kun lähdet tätä vetämään. Mä veikkaan, että me Päivin kanssa ei oltu saatu tätä kasaan ihan teknisistäkään syistä. Niin, tämä tuntuu oikeastaan aika hyvältä nyt olla tässä puhumassa. Ja sitten tuossa virtuaalimatkassa, mähän on vuosia tehnyt tätä ihan puhtaasti itselleni tätä hommaa. Ei ole käynyt ajatuksessakaan, että mä koskaan puhuisin kellekään mitään. Ja mulle tulee mieleen eräs tapahtuma, missä sun kanssa oltiin. Ja ihmiset kyseli sitten multa, että onpas mielenkiintoista, että mistä sua voi seurata, ja sä totesit vaan sillä huumorisävytteestä, että ei mistään, että se pitää ne kaikki omana tietonaan vaan. Niin, tämä tuntuu jotenkin, siis tässä on niin paljon tuohon Egyptiin liittyy semmoista, että mä tiedän, että niin monet keskustelut on, että mä oon vähän avannut niitä asioita, niin tosi moni ihminen onkin, että ei vitsi, että kerro lisää, ja mitä tämä tarkoittaa. Että kyllä se niin kuin tuntuu resonoivan tosi monella tasolla. Että se oikeastaan vielä se, että siellä on niin kun, se tulee tosi paljon henkisiä juttuja ja kaikkea muita, niin tuntuu tosi hyvältä nyt tarjota. Ja mullakin se lähtökohta on se, että mä en lähtökohtaisesti haluaisi puhua näistä, mä haluaisin itsekseni vaan lukea kirjoja, mutta tämä tulee myöskin, että aika moni on kysynyt sitä, että mistä voisi saada niin kuin jotain tietoa, niin mä vähän tässä nyt itse asetun siihen, että mä kerron kaiken, mitä mä tiedän, ja tuo matkalla mä haluan tuoda ne sillä lailla intuitiivisesti, että kun ollaan kohteessa jossain temppelissä, niin mä tuun ottaan sitten kameran käteen ja suolan sitten vaan, mitä siitä niin kuin tulee mieleen tuolta niin kuin muistikerroksista. Siellä on tosiaan Mohammed Ibrahimi, joka kirjakin tuossa näkyy, on todella huikea esoteerinen tutkija ja arkeologi.
niin hän on ensimmäisenä ja viimeisenä päivänä mukana siinä matkalla ja sitten hänen oppilaansa on viemässä. Mä tiedän, että se tieto on jotain ihan muuta kuin mitä yleensä on saatavilla, että on itselle tosi tärkeä matka niin kuin siltäkin kantilta. Mutta jos se tosiaan resonoi se matka, mä tiedän, että monet on miettinyt sen Egyptiin lähtemistäkin, mutta se kynnys voi olla aika iso yhtäkkiä lähteä niin kuin sinne, tai esimerkiksi investoida nyt fyysiseen lähtöön. Mutta jos on semmoinen, että nämä vähän kiinnostaa, niin tuo on aika semmoinen helppo tapa tutustua, että onko tämä mun juttua vai ei, ja jatkaa siitä sitten eteenpäin. Niinpä, että toi on kuitenkin semmoinen, että se on niinku tehtävissä kuitenkin suht pienellä investoinnilla toi niinku virtuaalimatka ja siellä pystyy sitten kysymään, jakamaan kokemuksia, vähän niinku kyselemään lisää vielä, mikä erityisesti itseä kiinnostaa ja pääsee niinku sitten se tärkein juttu niin mukaan siihen kokemukseen, että ikään kuin Kyllä, samaan aikaan kun te olette siellä, niin olen sitten niissä lähetyksissä mukana tekemään niitä meditaatioita, mitä Päivi ohjaa sieltä. Ehkä en tiedä ohjaako sä, mutta Päivi ainakin ohjaa. Ja Päivihän on erittäin kokenut myöskin matkaopas, että Päivi on tehnyt paljon matkoja ja opastanut ihmisiä, että on sillain tosi hyvissä käsissä sitten ihmiset tämän matkan kyllä. niin kuin aikana, että ja tosiaan nuo oppaat, mitä siellä on sitten paikan päällä, tämä Muhammed ja sitten Ibrahim ja sitten Mm, hänen oppilaansa on sitten niin kuin teidän kanssa siellä. Ja kyllä. tota, tota, ö, mä sanoisin silleen, että jos nyt on semmoinen fiilis, että mehän vähän pintaa raapastiin tietyllä tavalla tässä lähetyksessä, että jos on semmoinen fiilis, että haluaa kuulla lisää, kiinnostaa niin kuin tämä Egypti aiheena ja vähän semmoiseen ehkä rennompaan formaattiin, niin mä mielellään otan Ari sut mukaan tai vieraaksi niin kuin live-lähetykseen, että jos tulee kommenttikenttään paljon semmoista kiinnostusta ja halukkuutta kuulla lisää, niin sitten mennään sen perusteella. Että ei lähetä tavallaan itse puskemaan, vaan jos on ihmisiä, jos teissä on niin kuin semmoista, että hei, tämä kiinnostaa ja oli mielenkiintoista ja haluaisi kuulla lisää, niin me voidaan ottaa semmoinen rento, pitempi sessio, missä voidaan avata lisää näitä asioita ja sitten ottaa vastaan kysymyksiä ja vastailla niihin ja tehdä sellainen. Mutta Kyllä. mulla on tässä vaiheessa, tämä oli mun mielestä hyvä tämmöinen pohjustus Egyptiin aiheisiin, että kiitos sulle sun ajasta, että jaksoit tulla linjoille ja varmaan tämä on sulle semmoinen, että niin kuin itse sanoitkin, että juttuahan riittäisi, että jos jotain tiettyä asiaa lähti avaamaan, niin sitten siinä se vaan niin Kyllä, kuin lähtisi rönsyileen kyllä. liikaa, että mutta tuleeko sulla jotain lopuksi mieleen, mitä haluat vaan ihmisille sanoa ylipäätään? No ei oikeastaan, musta tuntuu, että tästä tuli aika paljon nyt sanottua, mitä mielellä oli. Ja ehkä mä suosittelen niitä, ketä vähänkään kiinnostaa, niin sukeltakaa vaan lukemaan ja tutkimaan. Mä veikkaan, että hyvin monelle kyllä nousee semmoisia asioita, että se kutsuu luokseen ja tuntuu tosi niin kuin omalta ja tutulta ja todelliselta ja se auttaa tosi paljon tässä ajassa kyllä niin kuin näkemään niin kuin nykyajan ilmiöitä myöskin. Että ehkä Joo, se, niin kuin se sielun kutsu saattaa löytyä hyvin paljon näistä teemoista kyllä. kyllä, joo, Tähän ehkä semmoisen lisäyksen vie tuosta, ne energiat on tosi voimakkaita ja se, mikä sieltä itselle on noussut ja tällä hetkellä tosi voimakkaasti on se sen energian neutraalius. Että siinä ei ole mitään semmoista tavallaan, mikä haraisi vastaan, vaan se tuntuu, että se on tosi voimakas ja se on jokaiselle avaa juuri niitä asioita, mitä hänellä itsellään on sisällä. Että siinä ei ole mitään semmoista, niin kuin, mitä se yrittäisi niin kuin tuoda, joka ei niin kuin kosketa sua tai kuuluisi sulle. Että oikeastaan se, että onko kykyä ottaa vastaan sitä energiaa, niin se on se kysymys. Mutta se, mitä sieltä tulee, niin se tulee todella puhtaasti ja kauniisti ja valossa, ja se on täysin linjassa sen kanssa, joka sinä olet. Että siltä osin niin kuin kaikille, jotka Egyptiin lähtee, niin uskaltaa lähteä. Että sillä ei tule mitään semmoista, mikä saisi niin kuin hylkyreaktio, että tämä ei nyt ole mun juttuani ollenkaan, vaan se on linjassa jotenkin tosi kauniisti sen oman tilan kanssa.
Yes. Joo, Tämä oli hyvä. Tämä oli hyvät loppusanat ja mä sanoisin, että näihin loppusanoihin voidaan päättää tämä lähetys. Ja kiitoksia Arja. Laittakaahan kommenttia, mitä herätti tämä jakso ja video. Me jatketaan sitten tästä kenties jossain kohtaa. Juu, Yes. Ei hyvä, muuta kuin, kiitos. ei muuta kuin palata. Moi moi. Moi.